Pasi Arvonen, valmistautuminen tulevaa kautta varten on taas aloitettu ja minkälaisilla harjoitteilla sitä ollaan lähdetty liikkeelle? No nyt tietysti menty vähän tuon kestävyyden, että aloitetaan rauhassa ja tämä viikko ollaan oltu jäällä ja sitten se kuorma nousee siitä ja ensi viikko pojilla on oma toiminen viikko ja sitten rypistetään tosi kovaa se viimeinen 4 viikkoa ennen sitä 6 viikon omatoimisjaksoa. Missä on painopiste tämän kesän harjoittelussa? No kyllä meidän täytyy jaksamisen kanssa tehdä töitä. Ryhmä on nuori tällä hetkellä, että me jaksetaan vääntää 60 peliä hyvällä ilmeellä ja hyvällä taistelulla ensi kaudella. No mitä valmennus odottaa pelaajilta tämän kesän harjoittelun suhteen? No kyllä me odotetaan edelleen, että ne pojat kehittyy ja niin kuin oli hieno huomata tuolla kevään testeissä, että vuosi on tehnyt ihmeitä pelaajille, että vanhat pelaajat Koiviston Leksa ja Juhani Jasu esimerkiksi pystyy kehittämään itseensä ja ollut kovassa harjoittelussa mukana ja sitä kautta niin kuin tasot noussut edelliskevääseen verrattuna, että se on hieno huomata, että ainakin koko kausi tehdään hyvin töitä. Tuleeko mieleen nuorista pelaajista joku tai jotkut, jotka mahdollisesti ottaa suuriakin harppauksia tämän kesän aikana? No tietysti Paajasen Otto on erittäin tunnollinen ollut vuodesta toiseen ja mä uskon, että Otto ja sitten on siellä yllätyskortteja varmasti Tuulolla Neetu. Et mielenkiinnolla odotan tuon kesän jälkeen, että missä ne tulokset on ja sitä kautta sitten saataisiin hänelle luisteluvoimaa enemmän ja pystyisi pelaamaan jo ehkä ensi vuonna liikaa. No, onko nyt tänä kesänä tuotu harjoitteluun jotain uusia asioita, mitä aikaisempina vuosina on vielä nähty? No, on siellä tuotu, että totta kai saatiin valmennustiimiin Mäkelän Tomin ammattitaito mukaan tuonne fysiikkapuolelle. Se on tuonut uusia juttuja tuohon mukaan, että senkin, että sitä täytyy kehittää koko ajan, että se tulee mielekkääksi tuo kesäharjoittelu. Mä uskon, että sieltä tulee hyviä juttuja nimenomaan tuohon kestävyyteen ja nopeuden suhteen. Ja ollaan muutettu vähän voimaharjoittelua enemmän, että saadaan liikkuvuutta enemmän tuohon roppaan. Katsotaan, mielenkiinnolla odotan. Tyytyväinen kuitenkin Veskun ja Tompan tuloksiin tällä hetkellä. No, kuinka laaja on HPK-harjoittelurinki tällä hetkellä? Onko paljon esim. Omia A-junioreita muutakin kuin Eetu Tuulolla ja Haapanen ja Haaranen? Joo, meillä on tällä hetkellä 14 äijää tuossa ringissä ja siellä on 8 viime vuoden A-junioria. Et ihan hyvä määrä siinä ja pojat on ottanut hyvän haasteen tuossa ja tehnyt hyvin töitä. Mutta niiden kanssa täytyy olla vaan kärsivällinen ja pitkäjänteinen. Se hyppäys A-junioreista liikaa, niin se on iso. Otetaan esimerkkinä Haaranen, niin hänen kanssaan varmaan semmoinen 2-3 vuoden projekti, että hän osaa hyvin pelata, mutta hänen täytyy vielä kehittyä paljon siinä fysiikan ja voiman suhteen, että niitä ei tehdä vuodessa eikä kahdessa. Ollaan kärsivällisiä näiden nuorten poikien kanssa. No, viime vuosina on aika paljon ollut mediassakin puhetta tästä, että enemmän pelaajat harjoittelee kesäsin omatoimisesti. Rauman Lukossakin esim. Viime kesä taisi olla pääsääntöisesti omatoimista harjoittelua. Näetkö sä, että tämä on tulevaisuus suomalaisessa jääkiekossa, niin HPK:ssa kuin muissakin seuroissa? No mä en usko siihen. Totta kai kokeneet pelaajat pystyy niin kuin, niillä on se rutiinitaso jo siinä vaiheessa, mutta sitten kun mennään näihin nuoriin pelaajiin, niin mä en jaksa uskoa, että ne pystyy hoitaan omatoimisesti kesää. Ja mikä nyt oli hyvä, että se ikäraja ei tippunut 23, että se oli loistava taas Jääkiekkoliiton valmennusvaliokunnan päätös. Ne sai runtattua sen, että kyllä pojat tarvii yhteisharjoittelua ja ohjattua harjoittelua, kyllä se on ihan selkeä. Kokeneet pelaajat on sitten erikseen.
No, puhutaan hetki joukkueesta ja sen rungosta. Tällä hetkellä näyttää siltä, että vaihtuvuus on jälleen kerran aika iso nyt edelliskauteen. Mitä ajatuksia se sussa herättää? No, eihän se tietysti hyvä juttu, mutta meillä oli selkeä niin kuin tahtotila nuorentaa joukkuetta ennen kaikkea. Ja tietysti siellä on muutama pelaaja, jotka lähtee, niin oltaisiin haluttu pitää, mutta sitten ei vaan budjetti ei niin kuin riitä, meidän budjetti ei riitä siihen, että me oltaisiin pystytty pitämään siinä, että kuitenkin tarvii viisikentällisiä äijiä olla. Ja toisaalta hieno homma, että viime kauden joukkueesta niin isoja harppauksia tulee ottamaan ensi kaudella niin muissa seuroissa, niin se on hieno. Hienoa, että HPK-pelaajat kelpaa tuonne kärkijoukkueisiin, niin se on hieno juttu. Mutta rungosta, kyllä mä olen niin kuin tällä hetkellä huolissaan tietysti valmentajan näkökulmasta, mutta tuossa on hyviä nimiä, jotka tullaan varmaan ihan lähiaikoina julkaiseen ja hyviä neuvotteluja. Et siinä mielessä ihan luottavaisin mielin. Mielinen on tuon joukkueen kasaamisen suhteen ja se, että paikkoja on vielä paljon auki. Niin, sanoit, että joukkuetta tullaan nuorentamaan aika paljon. Minkälaisia haasteita nuoret pelaajat ja tuollainen iso nuorentaminen tuo valmentajille? No, totta kai. Kyllähän se tuo haasteen siihen jokapäiväiseen valmentamiseen. Ja se, mikä siinä on hyvä, niin nämä, ketä me ollaan nyt sainattu, niin on nuoria kehityskelpoisia poikia, kello on niin kuin tavoitteet ylöspäin, niin niiden kanssa on pirun mukava tehdä töitä, että ne on motivoituneita pelaajia, jotka haluaa niin kuin ylöspäin vielä korkeammalle mitä SM-liiga, niin niiden kanssa on kyllä pirun kiva tehdä töitä. Sanoit, että aika paljon vielä paikkoja auki tämän hetken roosterissa. Kuinka paljon voidaan määrällisesti puhua, että pelaajia tulee sisäänpäiviä? No, me haetaan, maalivahtipuoli meillä on, se on niin kuin hyvässä lyönnissä. Puolustuspää, niin katsotaan ihan viimeiseen saakka, varmaan yksi Craig Siran korvaaja noin etsitään. Mutta siinäkin täytyy olla myös maltillinen ja hinnat tulee tippumaan tässä näin juhannuksen jälkeen. Meillä on siinäkin hyviä aiheita, hyviä neuvotteluyhteyksiä ollut, ja meillä on kaksi semmoista hyvää raitin puolen pakkia hakusessa, joista yksi sitten valitaan. Ja hyökkäys on haasteellisempi, että sieltä puuttuu ykkössentteri, kakkossentteri ja sitten 4 hyvää laituria. No, paljon on Hämeenlinnassa viime vuosina puhuttu seuran omista junioreista ja heidän asemastaan seurassa. Kuinka paljon sä näet, että nyt ensi kaudella tulee vielä uusia A-junioreita pyörimään seura edustusjoukkueen mukana? No, kyllä mä uskon, että pojat on tehnyt hyvin töitä niin kuin viime vuonna ja hopeamitali, niin kyllä ne ansaitsee näyttömahdollisuuden. Mutta niiden kanssa täytyy olla, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin täytyy olla niin kuin kärsivällinen. En mä usko, että sieltä A:sta niin hyppää yhtäkkiä tuohon noin liikaan pelaan 60 ottelua illasta toiseen. Se on niin kuin historia osoittanut sen, että se on niin vaikea paikka tulla. Mutta pelejä tulee pelaamaan. Meillä on hyviä 8 hyvää A-junioria tuossa nyt rungossa mukana. Ja uskon, että kaikki varmaan saa näyttömahdollisuuden. No, sä puhuit viime joulukuussa tässä samaisessa paikassa, että sä haluaisit ensi kauden joukkueen olevan kärjen hieman terävempi. Miten sä näet tällä hetkellä? Tietysti ei voi paljastaa, mutta tuleeko se olemaan terävempi kuin mitä se nyt menneellä kaudella oli? Kyllä mä uskon siihen. Kyllä mä uskon, että tulee olemaan ykkös-kakkoskenttä niin kuin terävempi ja sen takia tässä niin kuin odotellaankin, että meillä on, niin kuin sanoin, muutama
mielenkiintoinen. Siellä voi olla jopa muutama mielenkiintoinen paluumuuttaja Hämeenlinnaan. Ei nimistä sen enempää tässä vaiheessa, ennen kuin on nimet paperissa. No vielä ennen kuin lopetellaan, niin kerro tähän loppuun, että minkälaista jääkiekkoa ensi kauden HPK tulee hämeenlinnalaisille esittää? No kyllä viime kauden syksyn tapaista jääkiekkoa, että kyllä me niin kuin halutaan, että se on jo ilmeeltään taisteleva illasta toiseen ja pelataan niin kuin ne loppuun saakka. Että tuosta viime keväästä jää niin paska maku, niin kiekollista peliä, rohkeita hyökkäyspelaamista. Selvä, kiitos. Kiitos.